Terve vaan. Se olisi joulukuun toinen päivä perjantai, eli aika toisen luukun tässä Heikki Meks-kanavan joulukalenterissa. Olihan se nyt perjantai. On, kyllä. Nyt tämän kalenteriluukun aiheena olisi jouluklöki tai klöki. Mulla nyt on tässä, tää ei nyt ole mitenkään maksettu mainos eikä mitään, tuolta ihan vaan kaupasta otin jonkun, ja tässä oli hieno puteli ja luomo pohjan tähti klökiä. Lapin Maria on vissiin, kuka tän on tehnyt. Joo, Lapin Maria Oy pullotta on valmis. Laitetaanpas tohon, mä laitoin tohon kaminaan tulet ja uunissa on, tai takassa on tulet kanssa, niin laitetaan klökit lämpiämään. Tuoksuu ainakin oikein tommonen mukavan jouluinen ja lämmin tuoksu. Ei panna koko putelia, puoli pulloa vain. Antaa sen tuossa nyt lämmet. Pohjan tähti klöki. Tää on puhdas pohjoisen maku on tässä. Tässä on vettä, musta herukkaa, mustikkaa ja rypälemehuja. Tiivisteestä sokeria, inkiväärimehua, sitruunahappoa, mausteita, neilikkaa, kanelia, kardemummaa. Ja tää on luomu. Onko nuo luomuainesosia nuo, mitkä on rupeekohan Heikillä olemaan ikänäköä, kun pitää ottaa lasit, miinusmerkin lasit pois päästä, kun oikein tarkkaan lukee. Joo, luomuainesosia on. Vesi ei ole luomua, musta herukka ei ole luomua, mustikka. Eiku on nuo mehut on luomuja vissiin kaikki. Sokeri on luomua, inkivärimehu on luomua, sitruunahappo ei vissiin ole luomua, mausteet on luomua. Eli kaikki muut paitsi sitruunahappo. Ja vesi ei ole luomua tämän mukaan. Kunhan tuo miten kuuma tuo. Minkäs takia sitä klökiä? Joo, glühwein taitaa olla saksaksi ja ruotsiksi on varmaan kans joku samantapainen. Mitähän niitä on? Katsotaas internetistä, mitä tää sanoo glökiistä. Glöki. Glöki on maustettu, kuumana nautittava, joskus alkoholipitoinen juoma. Vertaa glühwein, hehkuviini. Mä luen tätä ihan nyt täältä Wikipediasta vaan. Suomessa glökin alkumuotoa hehkuviiniä on tarjoiltu keskiajalla. Tuona aikana on varakkailla ihmisillä tapana maustaa viiniä eksoottisilla mausteilla. Tämä perinne lienee kulkeutunut Suomeen joko hansakauppiaiden mukana tai Tallinnasta. Tämä perinne sammui uskonpuhdistuksen jälkeen. Aika monta perinnettä on ehkä katkennut tai muuttunut tuon uskonpuhdistuksen aikana tai jälkeen. En tiedä, onko se sitten ollut hyvä vai huono asia. Glögin kantamuotoa, maustettua viinaa, käytettiin muun muassa virvoittamaan kylmässä säästä ratsastaneita tai hiihtäneitä viestinviejiä ja postimiehiä 1600-luvun jälkeen Pohjoismaissa. No minäkin kävin äsken kylmävesi uimassa, niin tässä nyt sitten voi vähän lämmitellä. Samanlaisessa kattilassa muuten on täällä kuvassa kuin mulla nyt tuossa glögilasi. Glögin valmistus aloitetaan. Pitääpä muuten hakea tuo glögin tarjoiluastia täältä, jos mä löydän jonkun kipon tai mukin.
muki. Sehän on hyvä. Mulle ei muuten ole mitään nyt rusinoita eikä näitä juttuja tää. Vai onko meillä tää? Ei taida ole. Enpä älynyt nyt varautua niin niitten niillä. Glögin valmistus aloitetaan kiehauttamalla vettä ja lisäämällä siihen mausteita. Muutaman minuutin haudutuksen jälkeen se on siivilöidään ja siihen lisätään esimerkiksi musta herukkamehua ja kirkasta viinaa, rommia tai muuta alkoholijuomaa sekä manteleet. Mantelitkin jäi nyt kotiin tai kauppa. Glögiä voidaan myös valmistaa viiniin. Yleisimmät suomalaisen glögin mausteet ovat neilikka, kaneli ja inkivääri, joilla saadaan glögiin jouluinen maku. Muita yleisiä mausteita ovat pomeranssin kuori ja kardemumma. Glögiin käytetään usein samoja mausteita kuin piparkakkuihin. Lisäksi glögissä voi olla rusinoita tai manteleita. Kaupoissa valmiina myytävät glögit perustuvat nykyään yleensä rypälemehuun, joskus myös mustaherukkamehuun, sekahedelmämehuun, omenamehuun tai viiniin. On olemassa myös väkevämpiä romipohjaisia glögejä. Kaupoista saatava valmis glögi lämmitetään ennen tarjoilua, mutta jos se on viinipohjaista tai väkevän alkoholista, sitä ei tule lämmittää kiehumispisteeseen asti. Kokonaisten manteleiden tai rusinoiden laittaminen glögiin joko lämmittäessä tai juuri ennen juomista on tavallista. Suomessa valmistetaan useita erimerkkisiä glögejä. Joukossa on alkoholittomia, mietoja ja väkevän alkoholisia. Alkoholiton glögi oli alkujaan vain lastenjuoma, mutta nykyisin sen nauttiminen on yleistä myös aikuisten keskuudessa. Väkevässä glögissä voi olla esimerkiksi 22% alkoholia. Tämä alkaa tässä höyrytä. Hyvä on tuoksu. Onkohan tää riittävän lämmin? Antahan olla vielä pieni hetki. Suomessa valmistetaan, tuon mä luin jo. Glögi on tullut Suomeen Ruotsista. Siellä glögi oli 1800-luvun alkupuolelta alkaen miesten talvijuoma, johon sekoitettiin mehua, siirappia ja viinaa, ja sekoitus kuumennettiin. Padan pohjalle laitettiin mausteita, ja se nautittiin laskiaisen yhteydessä ulkosa. Suomessa glögiä käytetään lähinnä joulun aikaan. Vielä 1800-luvun lopussa juotiin glögiä, johon oli sekoitettu viiniä, mutta kieltolain myötä glögin juonti melkein hävisi kokonaan. Jalostaja yritti 1920-luvulla tuoda markkinoille tehdasvalmisteista glögiä, mutta tuote ei menestynyt. Kieltolain jälkeen 1930-luvulla glögiä mainostettiin Suomen ruotsalaisissa aikakausilehdissä, ja 1950-60-luvulla glögin juonti olikin lähinnä Suomen ruotsalainen perinne. Glögireseptejä alkoi 60-luvun lopussa ja 70-luvun alussa ilmestyä myös suomenkielisissä aikakausilehdissä, minkä jälkeen glögistä on tullut koko Suomen jouluperinne. Sana glögi on peräisin ruotsin sanasta glögg, joka puolestaan on muotoutunut sanoista glögg da glögg glödgat viin. Glödgat viin, eli lämmitetty viini. Nyt se varmastikin on. Siitähän tuli justiin sopivasti kupillinen. Olisikos mulla täällä nyt jotakin maustetta tähän? Jos siinä nyt puhuttiin siinä. Mulla on täällä vielä pullonpohja tämmöstä tummaa rommia, josta 2 vuotta sitten tuli tehtyä luumulikööriä. Juurikin täällä on video, löytyy sieltä Tuubin kanavalta. Ja jouluaikaan niitä sitten maistelin. Mä tein kirkkaaseen vodkaan ja rommiin
mutta en merkannut mikä on mitäkin. Niin tota, eihän niistä sitten jouluaikaa, kun niitä maisteltiin, niin tota, ei niistä saanut selvää, että mikä oli mitäkin. Joo, siinäpä oli Wikipedian tiedot glögistä. Täällä on lähteet, on Jukka Blomqvist ja Auri Hakomaan keskiajan keittiön salaisuudet, Minerva Kustannus 2006 ja Maija Suovan emännän tietokirja 1-4 ja Hufvudstads Bladet vuodelta 2011. Maistetaanpa tätä nyt tätä pohjan tähti glögiä. Pienellä terästyksellä. Tämähän on aika hyvä. Ai että nyt rupes menee semmosia kylmiä värejä. Joo. Minäpä tota, tässä jatkan glögiin juomista ja katsotaan sitten huomenna, huomisaamuna tulee sitten huomisen luukku, eli kolmas luukku aukeaa huomisaamuna sitten. Jatketaan siitä ja ei muuta kuin hyvää joulun ajan odotusta, tai joulun odotusta, joulun aikaan tässä ja nyt.